sitten kohta pikkuhiljaa saadaan kuljettajakin radalle, mutta kerropa herra Late mulle, kun sinä tunnet Valdemar Eräpuikon Pinguliigan oman säämiehen henkilökohtaisesti, niin onko etanat ollut kunnossa täällä Itävallan maalla? Etanat on kyllä ollut vähissä, että Valdemarin suru viikko on ollut tämä viikko, että etanat tuli syötyä Ranskassa, että nyt on tilattu uudet tuolta Tadžikistanin etanatarhasta, että ne tulee ensi viikolla, mutta kuulemma uusi metodi tullut tähän ennustukseen, että voikukan lehtien tiputtaminen. Rupetin tässä miettiä, että mikä ne olisi mukava tiputtaa, mutta ilmeisesti ne tiputetaan vihreään mehukattitiivisteeseen ja siihen suuntaan, mihin ne kääntyy, niin sen verran sataa, että ennustus on se, että kisan aikana tulee mahdollisesti hieman vettä, niin kuin tuli aika ajoissakin, mutta on myös mahdollista, että kilpailu on kuiva. Eikä tuossa ollut mitään järkeä. Ei siinä ollut mitään järkeä, että en tiedä mitä Valdemar Eräpuikko on täikäläisellä valehdellut. Että siellä oli ennustusreseptit. Toivottavasti, että on ihan noin herkkäuskoinen kaikissa asioissa kuin mitä. Tai sitten sua käytetään elämässä aika paljon hyväkseen, mutta pistetään sitten voikkuan terälehdet sinne vihreän mehukattiin pyörimään ja katsotaan mitä sateen kanssa käy. Pientä tihkua näytti herra Alten voikukan terälehdet. Kävitkö itse radan poimassa ne voikkat? Joo, kävin kyllä, että radan vieressä oli hyviä voikukkaapajia ja sieltä otin ihan itävaltalaisia voikukkia. Teitkö sitten detoksin vielä ja ylimääräistä teit sellaisen voikukkakeiton? Ne on kuulemma aika hyviä detoksikeittoja. En ole kokeillut, mutta kiitos vinkistä. Pistetään ensi viikolla tuohon mun diet-listaan mukaan. Diet-listaan mukaan, katsotaan sillä tuleeko hyviä detox-tuloksia, sillä varmasti niitä kaipaa myöskin moni kuljettaja, joiden maksa on kärsinyt viikonlopun aikana huimia tappioita. Nopeavan ajattaa Stefan Dovski, katsotaan mikä on PK Cap.